Silver. Spawnin isä on Anglo-Arabi Discovery, emän isä Seiron, emän isä Night Star. Tämä Anglo-Arabi Discovery on hyväksytty Holsteinin ratsuponijalostukseen ja sillä on Saksassa 30 kilpailevaa jälkeläistä ja yksi CFDP hyväksytty orijälkeläinen niin ikään. Ja siellä on myöskin emänisän puolella. Emänisähän on myös hyväksytty Holsteinin ratsuponijalostukseen ja sillä on Saksassa 29 kilpailevaa jälkeläistä ja yksi Staatspremie tammajälkeläinen. Spawn itsehän on kilpaillut kansalliselle tasolle asti, 110 luokkiin asti ja valittiin ratsastajansa Janet Virkin kanssa tälle vuodelle estemaajoukkueen B-renkaaseen ja oli varalla jopa A-renkaaseen, mutta Spawn kertoi minulle, että hänellä on hakusessa uusi ratsastaja, jotenka katsokaa Spawnia samalla sillä silmällä, että löytyisikö Spawnille hyvä ratsastaja jatkamaan hienoja hyviä saavutuksia. Parhaimmat onnittelut Spawnille. Toivotamme hyvää ja menestyksekästä kilpailukautta ja totta kai astutuskautta myöskin. Woo! Kiitokset myöskin Jonathan Silverille.